semmoista, se niinku heruttaa tulee järkkänyt. Se on kamera. Mä kuvaan sun lasta sun se. Niin. Mitä? Kato, sulle ei saanut tarpeeksi. Niin. Ei kun hermot meni. Niin kuin menikö hermot lapselta siellä. Nyt meni hermot lapselta. Tässä on tuo vesikuppi, että mehän sotkee sinne alempana, että sais tuo pennikin. Se heruttaa sitä jälkeen. Ruskeita kun tekee ihmisen olla. Ai jaa. Anteeksi nyt, että naurattaa. Ei tässä ole mitään nauramista. Ei tässä ole mitään nauramista, sanoo äiti. Niin. Huulet on täynnä reikiä, kun se on roikkunut. Niin. Ei anna äiti juurikaan syökkää. On se mahu. Niin. Se on aika eessä nuo tissit, kun se tuolla on. Joo. Juu, ja kato heti kun se lähtee, eli kauhea raivari. Semmoinen, että et mene mihinkään, kato, tuonne joutuu pakittaan takaa. Aika laiskasti syö. Sanoo vaan. Pitäisikö me lähteä jatkamaan? Juu, pitää lähteä.